Näin, niin seuraavaksi on sitten myös puoli minuutin kuluttua Jari Matti Latvala reitillä. Se toista 31. Ja siellä sitten varmaan jo kierroksia nostetaan autossa. Annetaan lähtö päälle ja käsijarru vapauttaa ja se auto lähtee siitä niin kuin Anneli Kesärannasta toisinaan. Jussi, sielläkin tuntuu olevan aika odottava. Joo, ja nyt alkoi sataa vettä. Kyllä, saman tien tuolta tuli kyllä aika synkennäköistä pilveä ja kova tuuli. Vesisade alkaa piiskata nyt tiukasti täällä Leustu kakkosen loppupäässä. Ja näin. Tähän tuli sitten tällaista väriä. En tiedä, ehtiikö tämä mitään vaikuttaa kuitenkaan. Sen verran kuivaa tässä näyttää olevan, että ehkä muuta tätä tilannetta, mutta joka tapauksessa pientä maustetta tähän jännään ralliin, joka on tässä lähestyvässä huipennusta. Viimeistä edellinen erikoiskoe Leusto 2, yli 20 kilometrin pätkä on siis täydessä vauhdissa, ja muutaman hetken kuluttua aivan odottelemme tänne sitten ensimmäisenä lähtenyttä Dani Sordoa ja Daniel Sordo Martti kaksikko on nyt tien avaajana, jos näin voi tässä tilanteessa todeta. Tässä vaiheessa voisi korostaa, että toisin kuin paviljonissa äsken kuulutettiin, niin vielä ei ajeta tämän kilpailun viimeistä erikoiskoetta, vaan vedetään tämä Leusto 2 toisiksi viimeinen nyt ensin. Paviljonin kenttäkuulutteja juuri hehkutti viimeisen erikoiskokeen alkaneen, mutta se ei siis ole vielä, tämä ei ole viimeinen, vaan toisiksi viimeinen. Ja Anssi Kukkonen sanoisi, ei toisiksi viimeinen, vaan viimeistä edellinen. Se alkaa 5:10 sitten se Himos 2. Ja vesisäde yltyy vain täällä Leustu 2 AT-asemalla. Yritän kohta